Morjes ja tervetuloa Pommijätkien pariin. Moro! Tölkkien sulatusjakson jälkeen saatiin ihan järjettömän paljon palautetta ja kommentteja siitä, että pitäisi näyttää, miten tämä meidän sulatusuuni on valmistettu. Ja tänäänhän me näytetäänkin teille, että miten me ollaan tehty tämä meidän sulatusuuni ihan viikkorahan hinnalla. Ja lähdetäänkin liikkeelle tästä meidän kaasupolttimesta. Eli kaasupolttimen valmistukseen tarvitaankin seuraavat tuotteet. Eli letkunippa, säätöventtiili, pätkä puolen tuuman putkeen, puolen tuuman putken putkihattu, 0,6 millinen mikhitsaussuutin, kahdesta tuumasta tuumaan putkisuppari, 15 sentin pätkä tuuman putkea, tuumasesta puolentoista tuumaan putkisuppari. Sen lisäksi tarvitaan kiinnittämiseen 4 kappaletta M6 pultteja. Ja itse sulatusuunin valmistukseen niin me voidaan hyödyntää tämmönen vanha tarpeettomaksi jäänyt maaliämpäri, jonka sisälle laitetaan kivivillaa ja yksi kappale tämmönen Lekan hormiharkko. Ja upokkaaksi tähän meidän uuniin kelpaa tämmönen tarpeettomaksi jäänyt kaasupullon hattu. No niin, eli lähdetään rakentamaan tätä meidän kaasupoltinta. Eli aloitetaan ihan täältä letkuliittimestä. Ja näissä kaikissa kierteissä meidän kannattaa käyttää tätä tiivistysliimaa, ettei sitten tuu mitään ylimääräisiä kaasuvuotoja. Eli aloitetaan laittamalla ensin letkuliitin kiinni säätöventtiiliin. Säätöventtiilin toiselle puolelle laitetaan tämä tuuman putki. Näin. Mutta sittenhän me tarvitaankin tähän reikä keskelle. Eli lähdetäänkin poraamaan reikä keskelle ja viilataan tänne vähän tartuntapintaa pulteille. Yes. Ja sitten tämä äsken työstetty hattu voidaan ottaa oikein päin tähän paikalleen. Ja lopuksi sitten suutin paikalle, koska tää on pehmeämpää tavaraa kuin tämä, niin siinä ei välttämättä tarvitse olla tuota liimaa ollenkaan, kun kiristää sen vaan siihen kunnolla, niin se kyllä tiivistyy. Eli näin. Sitten meidän pitäisi kiinnittää tämä tänne. Eli tähän täytyy porata sitten reijät 4 pultille ja kierteet tänne. Eli näin, ruuvit kohtaa keskellä, jolloin me saadaan tämä kappale kiinnitettyä niillä tähän ja se keskittyy sinne siististi paikalle. Eli sitten seuraavaksi meidän pitäisikin liittää tämä putki tähän paikalle, mutta täällä ei ole kierteitä. Eli tämä meni hitsaushommiksi. Sitten siinä. Eli seuraavaksi lähdetään rakentamaan tuota itse sulatuskuunia. Leikataan tuonne pohjalle pala kivivillaa. Sen päälle laitetaan sepeliin, että me saadaan tuo pohja tasaiseksi. Sitten laitetaan tämä meidän hormiharkko sinne. Ja ympärille laitetaan kivivillaa. Ja jotta me saadaan tuo kaasupoltin tänne sisään, niin meidän täytyy poraa tähän meidän ämpärin reikä sekä tähän meidän hormiharkkoon reikä. Tämmönen siitä tuli. Tuli ihan näppärä, pieneen hintaan ja jos tykkäsit tästä, niin muista antaa peukkua. Laita kommenttia alle, mitä haluat nähdä meidän seuraavaksi puuhastelevan. Ja tietysti tilaa meidän kanava. Ja ei muuta kuin ensi kertaa. Morjes! Morjes!